Et ylhäällä juuri, otat jokaisen potkun pois. Kerana pomppu. Kerana pomppu vähän eteenpäin. Odota heti kun tulee, niin vedä ylös paskaan. Sinne niin. Pidä kädet välissä nyt. Sun pitää itse ottaa käsillä piste. Käsillä piste. Varo sitä jalkaa, kun se lähtee kauttaasi uramavalla pelkästään. Korju se potku pois ja sitten lyö. Leikkaat siihen. Siellä oli hyvä Julia. Tosi olisi hyvä. Julia, huonoja vaihtoja mava. Julia, jatka, jos sä meet yhdessä, jatka niin kauan, kunnes sä saa sen pisteen. Mene päälle nyt. Mene, mene. Mitä? Mene, mene. Siellä oli selvä. Julia, mitä? Jatka vielä vaan. Julia, sama tossu päähän, ei ole mitään. Pitkälle ei ole mitään hävittävää. Sen tossun päälle.